pistää nää koneet rullaamaan. Oh yeah! Meillä on aina hauskaa. Yhdessä onnistutaan. Rakas päiväkirja. Olipa taas melkoinen päivä takana. Siellä paskaan lafkassa. Siis ensinnäkään mä en tajua, mitä mun kaltainen hyvin koulutettu ekonomi hukkaa kykyjään niin kyvyttömien ja lahjattomien ihmisten keskellä. Sitten siellä oli vielä semmonen Minttu. Vittu sitä oltiin olevinaan niin missin mitoissa. Vaan Minttupa ei tiennyt, että mulle ei vittuilla. Peremmälle. Päivää, Minttu Valkama. Joo, sä voit istua ihan siihen. Minttu Valkama. Tuttu nimi. Satuin nimittäin surffaamaan täällä Facebookissa ja täältä löytyy tällaisia bikinikuvia. Mitkä sä koet sun vahvuuksiksi? No, mä oon ollut Tokiossa myyntimessuilla koordinoimassa maatalouskoneiden Oot sä lesbo? Että pitäisiköhän mun kuulla jotkut sukupuolitautitestit sulle järjestää, kun tänne noin vain sitä tullaan sinkkuna. Niin? Niin. Kato, me ei haluta tänne mitään äpärälapsia. Eikä hihuleita pyörimään. Että sitä ilosanomaa voi sitten vapaa-ajalla levitellä ihan rauhassa, mutta täällä ei, kiitos. Mä haluaisin todella paljon saada tämän paikan. Voi, miten kiva. Minttu. Mhm. Me ollaan nyt siinä vaiheessa, että sä olet valmis siirtymään henkilökunnan puolelle. Kiitos. Kiitos. Ei mitään, kiitos kuule itsellesi ja kävele tuosta ovesta vaan ulos, niin siellä selviää sitten jatko. Kiitos. Joo.